Otos 1. Miten laitat käisihuuleen? Jaha! Ensin käisipurkkia tykki. Käsitykki, käisipurkki. Eli käsitykki ja käisipurkki. Otetaan tietenkin vemmaruitta. Ei mikään muu saa olla kuin vemmaruitta. Liikutellaan, koitetaan, että se mäntä liikkuu siellä hyvin. Jos se liikkuu, niin putsataan sitä vähän. Tähän on teipattu versio, niin tää ei niin hyvä ole, mut sanotaan, että kunnon äijä, jos ei vemmaruita laita vähintään 2 milli, aivan alapaine. Otetaan käisipurkki. Käisipurkki tavallisesti saisi olla ehjä. Tässä tapauksessa paraatin jälkeen kastunut käisipurkkikin käy, jos on teipattu. Käsitykki otetaan peukalon ja keskisormin väliin. Tällä tavoin. Kaikki on ranteesta kiinni, ruvetaan tökkimään lehmän paskaa. Tykitään, pyöritetään samalla sormilla tykkiä niin, että varmasti käisi tarttuu kiinni. Tällä tavoin. Kannattaa välillä hämmentää, että se jää hyvin sinne kiinni. Kun olet täynnä, kun tykki on täynnä 2 millin verran nuuskaa, otetaan tykki, putsataan reunat nätisti, ei kovalla kädellä, ettei roisketa ympäri. Puristaan tykistä kerran, ei liikaa, ettei mehut valu pois. Otetaan huuli. 3 nopeaa puhallusta ja käisihuuleen ja eikö menoksi, se on siinä.